Tapiolan Erkon pokaalivuosimallia 2018, kylmäveristen ryhmä jo 2100 metriä, 76-pelin neljäs kohde, Toto 4 avaus ja auton siivekkeiden takana Tulinko, AT-visko, rapinaatos, Jokivarren kunkku, Pyörylän paroni, tähän toivomus, Vieskerin valo, Polara, Siirin älli ja Köppinen ja matkaa lähtölinjaan on runsaatta 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja vauhdilla avaa numero neljä Jokivarren kunkkuja lataa keskeltä rataa kohti keulapaikkaa. Viisi pyörylän paroni tulee ulkopuolelle. Yksi tulinko ottaa paikan johtavan takaa. Numero kuusi tähän toivomus toiseen ulos. Kolmatta marssii kahdeksan polara kohti kärkeä. Sisärataa kolmantena tulingon takana numero yhdeksän siirin älli. Sitten toisella radalla seuraavana nyt kolmannessa ulkona numero 10 köppinen. Kaksi AT5 on painunut neljänteen sisälle. Toista rataa numero kolme rapin aatos ravaa neljännessä ulkona. Ja seitsemän vieskeri valo toista rataa pitkin Viidentenä. Näin tullaan takasuoralle numero 4 Jokivarren kunkkuopastuksella. Sitä seuraa numero 1 Tulinko. Ja ensimmäiset 500 metriä jäävät taakse aikaan 20,5. Ja tämän jälkeen pääsee numero 8 Polara laskeutumaan toiselle ilman selkää. Viisi pöydyllän paroni toisessa ulkona. Kolmas ulkona numero 6 tähän toivomussa. Sitten sisärataan pitkin neljäntenä numero 2 AT5, kymppiköppinen toista rataa neljäntenä, viidennen parin muodostavat numero seitsemän viiskeri valo ja kolme rapin aatos, kun mennään kaaretta ja maalin omat 1300 metriä. Kesän 2015 Ravi kuningassa Jokivarren kunkku Jorma Kontio, rattaillaan kartuu etusuoralle. Ulkopuolella toista rattaa ilman vetoapua numero kahdeksan Polara, viime keväänen sankari ja viime Erkon pokaalin voittaja Antti Tupamäki kyydissään. Ja kärki 2300 tuhannen metrin väliajaksi kellotetaan 22,5. Toinen pari, yksi tulinko, viisi pyörylän paroni, kolmas pari, numero yhdeksän, siiri likuusi tähän toivomussa, neljäs pari, kaksi AT, 50 köppinen, viides pari, numero seitsemän, vieskeri, valo ja kolme, rapinaatos. Näissä tunnelmissa etukarteeseen on vajat 900 metriä matkaa maaliin ja vetotyöstä vastaan numero neljä jokivarren kunkkuu. Sen takana on yksi tulinko. Toisella radalla vetoa raataa kahdeksan polaraa, polaraa, psa 5 pyörylän paroni. Kolmannessa ulkona tarkkailee tilannetta, numero kuusi tähän, toivomuus, kolmannessa sisällä yhdeksän siirin älli. Vermon sheriffi viime kesän kuningas Köppinen on toisella radalla neljännessä ulkona, kun takasuoralla täyteen kolmas metriä mennään aikaan 23,5 ja sitten kohti päättävää puolikasta ja sinne aivan tasatahti ja jokivarren kunkku ja polara. Viimeinen puolikas on pyörähtänyt vauhtiin. Jokivarren kunkku johtaa. Polara kirittää rinnalla. Tulinko johtavan takana toisella radalla seuraavana viisi pöyryllän paroni. Kolmannella nyt numero kuusi tähän toivomuskirissä ja tulee hyvin. Sitä seuraa kymmenen köppinen. Sisartaa kolmantena yhdeksän siirin älli tällä hetkellä vailla kiritilaa. Kun maalisuora avautuu ja runsaat 200 metriä enää juoksua jäljellä. Ja Polara on hankkimassa otettaa. Jokivarren kunkku vastaa kyllä vielä sisaradan turvin. Köppinen laukkaa. Kolmatta tulee kuusi tähän toivomus. neljälle heittää siirin äli. Nyt ollaan ma suoralla. Jokivarren kunkku kontraa uudestaan. Rinnalla on Polara. Kolmatta tulee kuusi tähän toivomus. Ja Polara vyöryy kärkeen. Tähän toivomus kakkoseksi. Polara! Viimeistä 500 metriä, 19.5.